Havaintometsä Alajärven Lehtimäellä. Kohteella sijaitsee noin 10 vuotta sitten istutettu kuusikko, jonka koivu on vallannut pahoin. Kesällä 2016 suoritetulla taimikonhoidolla pelastetaan kuusia koivun alta, ettei istutustyö valuisi hukkaan. Lehtipuut kasvavat nuorena havupuita nopeammin. Lehtipuiden varjossa arvokkaiden havupuiden kasvu taantuu ja latvusten piiskautuessa taimia vioittuu ja kuolee. Taimikonhoidon tavoitteena on, että kasvatettavan puuston kasvu ei pääse taantumaan lehtipuiden varjostuksen tai liiallisen tiheyden vuoksi. On tärkeää ymmärtää taimikonhoidon merkitys ja tehdä hoitotyöt ajallaan taimikon ehdoilla. Havaintometsäkohteessa koivua jätetään verhopuustoksi estämään mahdollisia hallavaurioita.